kurjesta, sehän on suuri leuka taas täällä. Ja nyt on viimein saatu uusi tämmönen Osmo-käyttöön ja aloitetaan sillä vähän tämmöistä näppäilyvideoprojektia. Viimeisessä videossa, mikä liittyy Rillin näppäilyyn, missä näitä demon paketteja availin ja ihmettelin ja näitä vesiä virittelin, niin siitä ollaan nyt päästy tänne tehdään toi sähkövalaistussysteemi nyt tässä kohtaa valmiiksi ja aloitellaan siitä siis. Tuolla on nyt tuo vanha kytkimistö, on se kyllä karun näköinen. Se on nyt tuolla ja täytyy nuo johdot setviä ja vaihtaa tarvittavat. Tässä on muuten piuha, mikä menee tuonne mankalle. Ja sanottakoon nyt vielä, että jos joku näitä ihmettelee, niin siis nämä on 12 voltin systeemejä. Ja saa sähkönsä tällaisesta vanhasta tietokoneen muuntajasta. Tämähän oli tosi aikaisemminkin, mutta minä nyt koteloin sen, niin se pysyy vähän siistimpänä. Tietenkin täytyy huomioida myös tuo ilmanvaihto, mutta tämä nyt on vähän reilun kokoinen laatikko, niin on tämmöisen pohjan, niin tämmöisen vaneriboksin. Ja sen takia siitä tulee niin iso, että se käy hienosti tämän kaapin päälle sitten. Ei jos sitten suotta tuossa näköisellä ja myöskin samalla toi tuulettimen ääni, joka on muutenkin tosi hiljainen, niin hiljenee entisestään. Ja tähän tulee siis naamataulu sille. Siihen naamatauluun tulee sitten tämä kytkimistö ja sitten tämä jännitemittari ja myöskin sitten se jännitteen säätö. Se on vähän hankala, kun nämä on tämmöisiä siistejä, mustia, upotettavia, mutta se jännitteen säätäjä ei ole. Siinä on niin lyhkäinen myös se akseli, että sitä ei saa edes tuohon silleen, että se pelkkä nuppi tulisi tästä läpi. Mut katsotaan, ei auta mikään, niin ruuataan se vaan tylysti siihen päälle. Tai sitten se voi olla taikki päätyykin ihan sama. Täällähän tää nyt sitten etenee silleen, että tässä on nyt kairattu paikat näille aika karun näköisesti jälkeen tuollaisella karkealla. Mut tää nyt ei oo mikään tarkka tän kanssa. Niille on merkattu paikat, niin tossa se on suorassa. Tää jännitemittari oli vähän tarkempi. Silloin toi, no siinäkin on pientä heittoa, tässä on näin pieni, tässä on vaan millin verran kynnystä, mutta kyllä se sinne menee. Se on aika tiukka jopa vielä, täytyy vähän hiasta, koska tässä on tämmöiset pylpyrät, mutta siihen se menee. Sitten tuossa on vielä power ledi, tosi tarpeeli. No se itse asiassa ehkä siinä mielessä ihan hyvä, että niin tässä ei välttämättä ole mitään lukemia, jos nämä on kaikki pois päältä, mutta sitten tietää, jos tuo punainen palaa, niin ainakin tuo radio sitten käynnistyy. Sille ei tule nimittäin tätä jännitteen säätöä ja jännitteen säädöstä puheen ollen se tulee tuohon. Tuossa on paikat mitattu ja tuolta tulee kaapelit. Tää on vähän hölmän näköinen, kun se jää tuohon. Ei sille minkään voi. Porallaan nyt vähän reikiä noille kiinnitysruuveille. Ennen tätä varsinaista kasaamista ja sitten tää myöskin tää hiotaan. Ja minä vedän siihen tuommoisen reimaalin päälle. Reimaali on semmonen nopea ja hyvä. Näin suunnilleen keskelle toi. Tää on kyllä... Kiitoksia kiinalaisille. Kyllä nää ottaa huomioon paljon kaikenlaisia asioita. Tässä tuli... Oliko siitä jo puhetta silloin, kun purkasin tätä pyyhteen edellisvideolla, mutta tämän paneelin mukaan tuli se kumilärpykkä, joka on nyt tietysti hävinnyt. Ei ole maassakaan. Mikähän se muuten meni? Tossa. Niin tämähän toimi jonkunlaisen sabluunana. Ja tän nyt voi laittaa tuohon muutenkin, jos huvittaa. Ja samoin myöskin on ajateltu niin hyvin, että sieltä tuli kiinnitysruuvit sille. Tän mukaan ei kyllä tullut, se on ihan tyhjä. Mut se on sinänsä harmi, olisi kiva nääkin vetää sitä mustilla ruuveilla, mutta katsotaan, jos muut löytyy tuolta. Mut sitten mie vähän hiasen niitä ja laitan kasaushommiin. Tuonneen suunnilleen. Tonne nurkkiinhan ei voi lyödä tuolla paineilmanaulaimella, niin mulla on sinne olemassa tämmönen ratkaisu, että mä leikkelen tuosta pienet leikkeleet sinne. Täällä tää on aika huono, täytyy vähän ojentaa tätä. Se on, no en tiedä, se on ihan just. Vähän sitten täytyy ottaa pois tai sitten vaan laittaa tänne ylös. Enpä tullut sitä taas ajatelleeksi, tässä nyt olisi ollut tänne päin pelivaraa vaikka ja kuinka paljon. Tää on kyllä ihan kätsä tää hiomislaite. Sitten loppuhionta vielä, kun se on kasas.
pikkanen kasa. Joo, tohon. Tohonhan se sit suunnilleen tulee. Että ei voi ihan täysin pohjaa laittaa, se pitää tuolta ylhäältä saada tasaisemmaksi. Tässä nähdään myös, että tämä aluslevykin on aika kiero. Tältä kun se on kohdallaan, niin tosta se ei ole, mutta se täytyy siitä sitten pakottaa vaan suoraksi. Ei se tarvittain kummempi olla, se kyllä kestää siellä. Johki tonne sit jossain vaiheessa aikanaan heitetään. Nyt pistetään tonne jo pikkunen liima blörö. Noi naulat kuitenkin antaa periksi. Kato, kun tulee huonosti. Tai ne voi antaa periksi, niin toi sitten ikään kuin viimeistelee sen. Sitten tollanen otetaan nyt tuohon avustukseksi. Tää nyt ei ole tietenkään niin kuin nämä mun projektit yleensäkin niin mitään niin hirveän tarkkaa, mutta kunhan nyt sinne päin. Tosta toi on aika lailla hyvä. Kun siihen tulee jonkunlainen kansi päälle, niin sit vaan tosta. Se on siinä. Sitten sama toiselle puolelle. Tää yläreuna on merkityksellisempi, niin se on nyt ihan tasan, eikö se on? Onko se ihan tasan? No. Ja sitten taas tohon pieni täräys. Ja sitten aletaan, no niin, katso. Eikö täältä tullut? Sitä ei lyönyt naulaa ollenkaan. Tää on muuten hyvä toi Kiinan naulapyssy. Sieltä ei näköjään tuu aina nauloa. Täällä on 30 milliset, vai onko 25? No nyt sieltä tästä. Sitten kokeillaan tätä vähän pakottaa suorempaan. Ja sehän onnistuu. Noin. Siitä se alkaa hahmottumaan. Sitten oli näille. Näille tehdään sitten sellainen homma, että otetaan, tuossa on mulla hukkapala, niin tommoselle mitataan tähän oikein korko, niin saadaan sitten samalla kannelle semmoinen tuki. Se olisi aika lailla niin kuin siinä. Tässä on kyllä suuri riski pistää tällä sormea. Jos varsinkin jos olisi pitemmät nuo naulat. Tuolla lailla se etenee aika siisti nurkka siihen tulee. Sitten kun laittaa aikanaan sen kannen tuohon päälle, niin se tulee tuolla. Suitsutin sen reimaalilla just ja tältä se nyt näyttää. Ei se nyt huono. Ja mulla tuli sellainen ajatus mieleen, että kun tää on tämmönen sähköboksi, niin tässä on näin paljon tyhjää tilaa. Siihen pitää saada joku sähköön, energiaan, virtaan liittyvä merkki. Viime kesänä Viljaber-festivaalilla Topo ja Raikin kanssa, niin sieltä tuli tämmösiä. Toi olisi ehkä eniten tuohon tyyliin sopiva, tyylikkäämpi väritykseltä olisi vaan tämmönen. Mutta tässä ei ole taas sit mitään salamaa liittyvää, mutta kun on ihan pienet tuolla, että toi olisi paljon selkeämpi. Sitten on vielä yksi, kunhan mie sentään löyvän toi nyrkki. Tässä on kaikista vähiten salamoita näissä, mutta toisaalta tää nyrkki kyllä kuvastaa myös jonkunnäköistä energiaa. Niin täytyy vaikka joku näistä siihen liimata. Ei täällä muita sitten ollutkaan. Olarin panimotarra on myös, mutta se ei oikein tohon istu. Tässä ton maalin kuivumista ootellessa, niin ajattelin piru viekö, olisiko täällä jotain ihan pientä. Otetaan ihan tommoinen tosi pieni koivu, morjes, omenapuu. Ja täällä alkaa grilli lämmetä. Tuolta sitten tommonen. Mitäs tää on lämmön jakamiseen tarkoitettu levy? Onpas se likainen. Ei se haittaa menoa, eikä myöskään meininkiä. Niin. Ai saakeli. Tässä varsinkin ja nimenomaan just ton maalin kuivumista odotelles, niin on syytä grillata. Ai että, katsokaa mikä tuolla on. Aamulla marinoitsin sen vähän
rub-henkistä koitin siihen alkuun laittaa, mutta sitten ajattelin, että hitto vedetään siihen PPQ-soossiin, mutta se on aika ohuilti, niin kuin näkyy, niin liakin on näkyvissä vähän, niin saadaan ehkä tuosta homppapuusta jotain pientä makua siihen. Ja sitten on vähän kasleria, tietenkin löytyy tuolta kaapesta vielä, mutta se on sitten myöhemmän ajan juttu. Nyt on hyvä myöskin tässä kerätä vähän tietoja tästä Osmon toiminnasta, että miten tämä uusi Osmo nyt sitten toimii siinä testivideolla. Osmo tuli, tai mikä sen nimi olikaan, uudelleen tuli tänne takaisin tuleminen, palautuminen, niin siinä joku sanoi, että se kuva nykii, ja ihan toden totta se myös nyki. Mutta jos se on vaan sitä kuuluisaa uutuuden jäykkyyttä, niin katsotaan miten, kyllä tämä vissiin vähän se, en tiedä, ehkä se liikkuu siitä sulavasti. Sitten jatketaan tämän parissa, kun täällä vähän nämä hommat eteentyvät. Ennen kuin nyt ruvetaan enempää kasailemaan näitä systeemit, kun ainahan se on tiedossa, että nämä tämmöiset elektroniset härpäkkeet saattaa olla rikkinäisiä jo valmiiksi, kun kiinnosta tulee, niin kokeillaanpa ihan piruuttaa nyt tätä laitetta. Että siis toimiiko tämä ollenkaan? Plussat näkyy olevan vierekkäin. Onpas tässä pitkät juhot. Ei se haittaa, mullakin on välillä pitkät piuhat. Mitä siihen kiinni nyt toi? Toi tonne ikään, niin tosta pääsee yhteen ottamaan. Testataan nyt, että toimiiko tää jännitemittari tämän kanssa. Näyttääkö se, miten tarkasti ton jännitteen muutokset ja miten toi LED-nauha siihen reagoi, koska tuollainen LED-hän ei välttämättä edes pala millään hirveän pienellä jännitteellä, mutta nyt se selviää tässä. Toi on nyt nollassa. Tässä tulee pois ja nyt se päälle. Ennenkään vielä tapahtunut mitään. Sitä aletaan vähän nostamaan, saadaanko. Tuossa kohtaa syttyy toi LED-nauha. Siinä on aika tarkka toi säätö. Siis sen mukaan se palaa niin kuin tommoselle 4 voltilla. Tää itse asiassa tää laite näytä alle 3,5 vissiin ollenkaan, se on niin himmeä sit jo. Näköjään tuossa LED-nauhassakin on paukkuja. Tää alku on tommonen hyvä. 6 voltilla se on jo noin kirkas, se on sit vasta puoli jännitettä. Ja täysillä, ajaa tasan 12 volttia sieltä muuten tulee. Se onkin varmaan tämmösen tietokonemuuntajan kanssa aika tärkeää, että se on tarkka. 11 volttia ei hirveästi sitä himmennä. No, se on kutakuinkin sellainen kuin ajattelin sen olevan, niin mun mielestä nämä voidaan asentaa tuonne. No kyllä jännä volttimittari. Tämä ei oikeasti näytä mitään hirveän pieniä lukemia. Voisi kuvitella, että se näyttäisi ne on ihan alusta alkaen, koska onko mulla se pussi nyt jossain tässä, kun minusta siinä oli nimenomaan, että 110 volttia taisi olla maksimi, että sen yli ei, mutta että nollasta alkaen. No. En nyt tiedä missä se on, mutta ei se kyllä näytä noin pieni, että toi on tuollain 4 volttia vähän alta, kun vähän päältä taitaa olla ainut, minkä se suostuu näyttää värisemättä. No, mutta ei se mitään. Tää homma toimii kuitenkin niin kuin pitääkin. Sitten voidaan niitä alkaa viritellä paikalle. Tää on kyllä ihan hyvä. Hyvä idis välillä testailla näitä ja todeta, että onko mitään potentiaalia. Sitähän on näköjään. Tämä on kyllä helppo laittaa nyt, kun on joku viittinyt alkureijät porata tänne. Ei liian tiukkaa pian laittaa. Tommonen sopiva. Sitten toi jännitysmittari, niin se on kyllä pirun nihkeä asentaa ton. Nyt vielä oikein päin, että noin pisteet on alaspäin. Eipä siinä ole muuta kuin, no, sinne kun se menee, niin ei se ainakaan pois sieltä tule ihan hirveän helpolla. Sielläpä se on, joo. Ei se vissiin täysin on vielä painunut.
No, niin se nyt on. Nythän se on ulkoisesti jo suunnilleen valmiin näköinen. Tommonen se nyt sit tulee olemaan siinä. Mut se on lauantai. Ai niin, lauantai. Olisiko mitään virvokehommia? Mitä onhan siinä? Vai saakeli. On meinaa. Kylmä Hartwallin omppu. Ai saakele, toimii. Täytyy vähän kokeilla, nyt alkaa tähän tympeen vajan nämä sähkökytkennät. Tässä on sellainen homma, että näissä katkaisimissa on ledit ja niitä ei välttämättä tarvitsisi himmentää. Täältä himmeniboksin kautta tulee syöttö siis kaikille näille, paitsi tälle powerledille plus sitten näille ledeille ei tarvitsisi. Mutta kun ne saa virtansa tästä plusjuhosta, mistä menee myöskin sitten sähkö noille valoille ympäri grillin, niin varmaan tulee himmennettäväksi sekin, mutta tälle ledille laitetaan siis ihan suoraan tuolta sähkö, nämä ei liity siihen mitenkään. Se, jos nämä ei ole päällä, niin sitten näkee kuitenkin, että täällä on virta, niin radio toimii. Nyt tästä kun juotetaan pari johtoa yhteen, niin meillä on ihan ensimmäinen toiminnallisuus tässä laitteessa. Hienoa. Nää ei nyt mitään häppösiä tarvii olla nää liitokset. Näitä vois kiertää tohon ja vaikka mitä tehdään, mutta kyllä tommonen ledi palaa noilla. Laitetaan toi. Mikään se meni se kortsu nimittäin. Tohon pitää vaihtaa kyllä isompi liitin. Saa sitten useamman piuhan sinne. Äsken leikkasin pätkän, mutta se on nyt tätä uusi. Tätä tuotetta. No, kuitenkin ihan hyvä suojata noin. Katsotaan nyt, kun laittaa ton tuolla tonne. Eli nythän tätä täällä olevaa kytkintää ei normaalisti käytetä, vaan sen viranajaa katkaisija tulee. Nyt kun siellä on virta päällä, niin tuohon pitäisi syttyä valo. Ja voidaan havaita, että ensimmäinen kytkintää meni ihan hienosti. Muuten toimii, mutta valo ei palaa. Kato, palaa. Täällähän on vaan... Just. Eli tää ei ollutkaan nyt se ongelma, vaan... Täällä on jossain vanhassa kytkennässä on nyt vikaa. Tämän alla. Justi se. No, sehän täytyy sit setviä. Siellä on varmaan jonkun näköinen häiriö tuossa kosketuksessa, veikkaisin. Kosketushäiriöthän on tosi yleisiä syitä niihin asioihin, miksi joku sähköinen asia ei toimi. Kosketushäiriö tarkoittaa sitä, että virta ei kulje, vaan on häiriöitynyt jostakin syystä. Se syy todennäköisesti on se, että nämä on kaikki aivan täysin hanurista. Tossa on, kato, siellä on johto poikki. Tuolla, tossa noin. Niin, tässä on vielä tää, missä on tää vastus. Kun täällä pitää olla vastus sen takia, ettei toi LED kärjellä. Se on näköjään suoraan sen vastuksen juuresta mennyt poikki toi. Eli se taitaa olla... Se taitaa olla tekemätön paikka, joo, se on ihan tuolta. No, nyt jos ei löydy uutta vastusta, niin sit se onkin hankalempi homma. Nyt löytyi toi vastus myöskin, niin pistetään sitä nyt uusiksi nippuun. Tää on miinus tonne lyhkäsen päälle. Tolla tavalla. Ja sitten tuossa on toi vastustaja. Tämäkin on nyt vähän, tähän voisi pistää vähän isomman kutistesukan, että se menee peittoon koko pötkö. Itse asiassa ne voisi molemmat piuhat laittaa, mutta katsotaan se sitten joskus. Tässä on aika paljon tätä piuhaa, pistetään nyt poikki se ja toivotaan nyt, että se sit, että se riittäisi ikään kuin. Otetaan tuohon joku
paino. Sitten tuohon vähän tinaa. Sitten toi piuha tökkäs tähän siihen. Ehkä jäi vähän turhan pitkä häntä, mutta eipä tuo nyt maailmaa kaada. Tost ja tost. Katsotaan, saadaanko sitten valo. Tää voi olla vähän tämmöistä turhanpäiväistä nysväämistä, mutta on se hienoa, että siellä on virran merkkivalo. Noniin. Se on siinä. Katsotaan nyt, saadaanko se palaamaan edes. Kato, kyllä se. Nyt se palaa siellä. Sitten mie nakkaan nämä kutistussukat siihen päälle. Semmonen paketti siitä nyt sitten tuli. Se on oikeastaan ihan hyvä. Nyt on sitten valmiit piuhat, niin saa ne sitten tarvittaessa pätkästyy sopivan kokoiseksi. Mie vaihan tähän kyllä suuremman liitännän, että niin saadaan suoraan tota sitten oma sinne radiolle. Ja tietysti liian suuri, se on toi 10 pitää täällä. Onks tää 10? No. Vaikka tää nyt Lidlistä onkin tämmönen puiston puoli, niin tää on aika kätsätyökalu kuitenkin. Sit otetaan vähän tosta plussaa ja miinusta, niin punaiset. Punaiset ja punainen ja musta piuha, niin saadaan tuohon jaettua tuolla rasialla. Kato, tämähän repii täältä sisuskalutkin mukana. Aika tympeet. No, kyllä siinä vielä sen verran on, että näillä pärjätään. Jätetään ne tolleen rullalle. Täällä plussa onkin keltainen, mutta se ei haittaa mitään. Pitäisikö näihin vähän täpätä tuota tinaakin mukaan? Tehdään tuolle mustalle sitten tollanen samalla. Katsotaan, mitä täällä tapahtuu. Tää meinaa aina välillä unohtua tässä touhutessa, niin nythän täytyy ruveta sitäkin paistaa. Ja no onhan se nyt, katsotaan. Ai saakeli. Se on ihan niinku viittavaille. Pysyisikö tällä kertaa ehjänä vai katkeeks tääkin? Siihen vaan pinnat enää. On muuten hienon näköinen. Toi poies ja lämpöjorma pois ja sit tossa on noita kassuja myöskin. Nyt sit on kytketty sen verran, että ledi syttyy ja näin ei vielä tuu mitään eikä noihin, mutta tänne tulee nyt virtaa. Siitä pitäisi saada sitten eteenpäin tuosta radiolle, mutta nyt on sellainen homma, me lähden syömään ja varmaan joutaa jo sisähommiin tältä päivää. Aika lailla hyvännäköinen ripsi sattui tulemaan. Ja siinä on vähän kasleria, niin palataanhan tuota vähän myöhemmällä ajalla tähän projektiin. Varmaan huomenna on sunnuntai, niin nyt kun ei tuoda edes päänsärkyä, niin on mukava sitten. Heti alkaa aamuselta sitten touhuilemaan. Katsellaan sitten lisää. Joo, nyt rupeaa olemaan päivät täynnä ja video niin pitkä, että pistetään poikki ja jatketaan sitten kakkososassa. Tähän nyt ei tule enempää kuin seuraava osa. Siinä sitten pistetään kytkennät boksiin ja vähän katsotaan mitä uutta. Mulla on yksi idea, mikä rakennetaan vielä liittyen liveihin ja sitten yksi tuommoinen LED-valonauhasysteemi laitetaan grillille. Ja palataanhan seuraavassa osassa. Morjes.